we continue where we left, almost. Jatketaan melkeinpä siitä, mihin jäätiin. Let's go to Matthew 16. Mennään Matteus 16. I want to speak about the authority of the believer. Haluan puhua uskovan auktoriteetista. And how to really enforce the promises of God into your life. Ja kuinka pakottaa Jumalan lupaukset elämiimme. Because it's a process walking with God and yielding yourself to God, yielding yourself to truth, that the manifestation will manifest. Jumalan kanssa kulkeminen on prosessi ja se, kuinka antaudumme Jumalalle ja Jumalan totuudelle, jotta se voi sitten manifestoitua. It's really about revelation. Oikeastaan kysymys on ilmestyksestä. And let's see if I can find it. Matthew 16. Matteus 16. Verse 13. Ja 13. When Jesus came to the region Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Who do you say that I am? The Son of Man is." Kun Jeesus oli tullut Filippoksen Kesarean seudulle, hän kysyi opetuslapsiltaan, kuka ihmisen poika on. So they said, some say you are John the Baptist, some Elijah, some Jeremiah, or one of the prophets. Mitä ihmiset hänestä sanovat? He vastasivat, toisten mielestä hän on Johannes Kasta ja toisten mielestä Elia, joidenkin mielestä Jeremia tai joku muu profeetoista. Who do you say, he said to them, but who do you say that I am? Entä te, kysyi Jeesus, kuka minä teidän mielestänne olen? Simon Peter said, you're the Christ, the Son of living God. Simon Pietari vastasi, sinä olet Messias, elävän Jumalan poika. And Jesus said to him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, flesh and blood has not revealed this to you, but my Father which is in heaven. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä, Simon Joonan poika. Tätä ei sinulle ole ilmoittanut liha eikä veri, vaan minun isäni, joka on taivaassa. And also say to you, you are Peter, on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan kirkkoni, sitä eivät tuonelan portit voita. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet, minkä sinä sidot maan päällä, se on sidottu taivaissa, ja minkä sinä vapautat maan päällä, se on myös taivaissa vapautettu. Now, when he says, Peter, on this rock I will build my church, what does he mean? Ja kun hän sanoo, että tälle kalliolle, eli Pietari, tarkoittaa sana kallio, rakennan seurakunta, niin mitä hän tarkoittaa? It's not like the Catholic think that the Pope is the rock. Ei se nyt niin ole, niin kuin katolalaiset sanovat, että paavi on kallio. And the Pope is a human being, right? Paavi on kyllä ihan ihminen, eikös vain? We don't worship humans. Me ei palvota ihmisiä. Worship Jesus Christ, he's me the Lord. Palvomme Jeesusta, joka on Herra. And this is very important, it's the revelation that Jesus is the Christ. Ja siis on hyvin tärkeää, tässä on siis ilmestys siitä, että Jeesus on Kristus. That he's risen from the dead, he has defeated the devil once and for all. Että hän on noussut kuolleista, hän on voittanut kertakaikkisesti paholaisen. And when we believe this revelation, ja kun me uskomme tämän ilmestyksen, the gates of hell cannot prevail against you. Niin silloin tuolle nämä portit eivät sinua voita. When I believe that I'm healed by the stripes of Jesus, sickness has to go. Kun minä uskon, että minä olen parannettu Jeesuksen haavojen kautta, niin sairauden täytyy lähteä. When I believe that my sins are gone, condemnation has to go. Kun minä uskon, että minun syntini ovat poissa, niin silloin tuomion täytyy lähteä. It has no choice. Ei ole vaihtoehtoa. Right? The just shall live by faith. Koska uskovat elävät. So I shared in the last meeting. Ja viime kokouksessa jaoin. And that how what changed my life was getting renewed my mind and confession of the word of God. Että se, mikä muutti elämääni, oli se, kun minun mieleni sai muuttua Jumalan sanan julistuksen kautta. Because what needs to change in your life is you have to have a renewed mind. Koska se, mitä sinun elämässäsi täytyy tapahtua, on, että sinun mielesi täytyy uudistua. If you don't have a renewed mind, you will be deceived.
Jos sinulla ei ole uudistunutta mieltä, niin olet petoksen oma. It is really the truth that will set you free. Se on oikeastaan totuus, joka vapauttaa sinut. What is the truth? Mikä on totuus? It's what God says about you is the truth. Se, mikä on totta, on se, mitä Jumala sinusta sanoo. Now, he says the same truth about all of us. Ja hän sanoo saman totuuden meistä jokaisesta. He loves all of us the same. Hän rakastaa meitä jokaista yhtä paljon. We are all God's favorites. Me olemme kaikki Jumalan suosikkeja. We are all his children. Olemme kaikki hänen lapsia. Right? We are all sons and daughters of God. Me ollaan kaikki tyttäriä ja poikia Jumalalla. God has given authority to the church. Ja Jumala on antanut seurakunnalle auktoriteetin. And we have to walk in this authority. Ja meidän täytyy kävellä tuossa auktoriteetissa. Now, what is authority? No, mitä siis on auktoriteetti? Authority is a right to reign here on earth through the power of God. Auktoriteetti on sitä, että meillä on oikeus hallita täällä maan päällä Jumalan voimassa. When we were saved, we were risen with Christ. Kun me pelastuimme, meidät nostettiin yhdessä Kristuksen kanssa. We are far above all principalities and powers. Olemme kaikkia voimavaltoja hallituksia yläpuolella. They are under our feet. Ne on meidän jalkojemme alla. But we must exercise authority. Mutta meidän täytyy harjoittaa auktoriteettia. The policeman has authority. Poliisilla on auktoriteetti. He has the right to shoot you. Hänellä on oikeus ampua sinut. He has the right to put you to prison. Hänellä on oikeus laittaa sinut vankilaan. He has the right to give you fines. Hänellä on oikeus antaa sinulle sakkoja. He has the full right to do this in Finland. Hänellä on täydet oikeudet tehdä näin Suomessa. No matter what he feels. Ei ole mitään väliä miltä hänestä tuntuu. He can get up in the morning. Kun hän herää aamulla. And he can feel like a criminal. Hänestä tuntuu ihan rikolliselta. You say you never feel like a criminal? No, ei susta ikinä koskaan tunnu rikolliselta. I mean, you wake up in the morning, you can feel happy. You wake up another morning, you feel lousy. No, sä saatat herätä yhtenä aamuna niin, että susta tuntuu iloiselta, ja sitten toisena aamuna sä heräät ja tuntuu ihan surkelta. But the truth is, you're still a child of God. Mutta totuus on, että sä oot edelleenkin Jumalan lapsi. And you still have the full authority of God to reign. Ja sulla edelleenkin on Jumalan täysi auktoriteetti hallita. No matter what you feel. Ei ole mitään väliä, miltä tuntuu. Let's say the policeman says like this. No, sanotaan nyt näin, että poliisi sanoo näin. Seppo. Something happened this morning. Jotain tapahtui tänä aamuna. I don't feel like a policeman. Minusta ei tunnu yhtään poliisilta. Serious. I'm gonna quit my job. Mä lopetan mun työni. My feelings are wrong. Mun tunteet on väärät. I don't feel like a policeman. Minusta ei tunnu poliisilta. I feel like a robber. Minusta tuntuu niin kuin olin sinne ryöstäjä. I don't know where the feeling came from. En tiedä mistä se tunne tuli. Maybe I watch a bad movie. Ehkä katsoin huonoa elokuvaa. Now I feel like the movie. Mutta nyt tuntuu vähän niin kuin siinä elokuvassa. I think I need deliverance. Mä luulen että mä tarvitsen vapautumista. Maybe Bible school. Ehkä raamattukoulua. Maybe something. Ehkä jotakin. Or else I cannot be policeman again. Tai muuten, mä en voi koskaan enää olla poliisi. The policeman cannot say like this. Poliisi ei voi sanoa näin. I am led by my emotions. Minun tunteeni johdattavat minua. He has a job. Hänellä on työ. You must do what the government says. Sinun täytyy tehdä niin kuin valtio sanoo. You must exercise authority. Sinun täytyy harjoittaa auktoriteettia. When Jesus rose from the dead, kun Jeesus nousi kuolleista, he said, all power in heaven on earth is given. Hän sanoi, kaikki valta maan päällä ja taivaissa on annettu minulle. Now I give it to the church. Ja nyt minä annan sen seurakunnalle. You are my body. Te olette minun vartaloni. Here on earth. Hän on täällä maan päällä teidän kauttanne. Cast out devils. Heittäkää ulos riivaajia. Heal the sick. Parantakaa sairaita. In my name. Nimessäni. Right, that's the first thing he says. Tämä on se ensimmäinen asia, mitä hän sanoo. Gives authority to the body. Hän antaa vartalolle auktoriteetin. He doesn't say. Hän ei sano. Get saved. Pelastukaa. Go to Bible school 2 years. Menkää raamattukouluun 8 vuodeksi. And then you serve in church 5 years. Sitten palvelette 5 vuotta seurakunnassa. Maybe you have authority. Ja sitten ehkä teillä on sen jälkeen auktoriteetti. No, he says, those who believe. Hän sanoo, että ne jotka uskovat. Have the authority. Heillä on auktoriteetti. To reign in this life. Hallita tässä elämässä. Right. The smallest Christian. Voi jopa pienin kristitty. Has the full authority. Hänellä on täysi auktoriteetti. All demons and devils. Kaikkien paholaisten ja demonien yli. Say amen. Sano aamen. Demons and devils are just lies, right? Demonit ja paholaiset, ne on vaan valheita. It's like a shadow. Se on niin kuin varjo. It can play on your emotions. Se voi leikkiä sun tunteillasi. Play through your thoughts. Leikkiä sun ajatuksesi kautta. But it's still a lie. Mutta se on edelleenkin valhe. Jesus is the truth. Jeesus on totuus.
The truth will set you free. Ja totuus vapauttaa sinut. But you must exercise authority. Mutta sinun täytyy harjoittaa auktoriteettia. How do you do that? No kuinka teet sen? You do through the name of Jesus. Teet sen Jeesuksen nimen kautta. When Peter and John went out to the temple of prayer, the hour of prayer went up to the temple. Kun Pietari ja Johannes menivät rukouksen aikaan sinne temppelille. They said to the paralyzed man. Sanoivat rammalle miehelle. What I have, I give to you. Mitä minulla on, sitä minä annan sinulle. What did they have? No mitä heillä oli? They had authority. Heillä oli auktoriteetti. They had the name of Jesus. Heillä oli Jeesuksen nimi. They had the Holy Spirit. Heillä oli Pyhä Henki. How did they release the power of God? Kuinka he vapauttivat Jumalan voiman? They released through the name of Jesus. He vapauttivat sen Jeesuksen nimen kautta. Right? They didn't pray in tongues. Eivät he rukoilleet kielillä. I remember when I was in Siberia. Muistan kun olin Siperiassa. And I took the young people to the streets. Ja sitten puhuin siellä nuorille ihmisille kadulla. And I had some crusades and I have seen the power of God and the healing and it was wonderful. Mulla oli ollut tämmöisiä evankeliumiskampanjoita, olin nähnyt Jumalan voiman ja se oli mahtavaa. And we were so used to word of life to scream in tongues against the devil. Ja oltiin niin totuttu siellä elämän sanassa, että kiljutaan kielillä paholaista vastaan. No, it's right. No se on kyllä ihan oikein. Intercession is a very big need in the church. Esirukous on suuri tarve seurakunnassa. I'm very happy I was in Word of Life. Mä oon tosi iloinen siitä, että olin Elämän sanassa. Because I learned how to pray. Koska siellä opin kuinka rukoillaan. We prayed half an hour before Bible school. We prayed 1.5 hours in the afternoon and 2 hours in the afternoon. I prayed all the time in tongues. Puoli tuntia rukoiltiin ennen raamattukoulua ja 1.5 tuntia, 2 tuntia sen jälkeen mä rukoilin koko ajan kielillä. And the church will never really reign if intercession is gone from the church. They will not really reign. Ja seurakunta ei todella koskaan tule hallitsemaan, jos heillä ei ole esirukousta. Everything in church. Kaikki seurakunnassa. Must be birthed in the spirit. Täytyy syntyä hengestä. In the church we pray together. Ja seurakunnassa rukoillaan yhdessä. Spiritual warfare is very good when you do it together. Ja hengellinen sodankäynti on ihan helppo ja hyvä silloin kun se tehdään yhdessä. The devil is already defeated. Paholainen on jo voitettu. Everything that's against you is already crucified. Kaikki mitä on sinua vastaan, se on jo ristiinnaulittu. But we must exercise authority. Mutta meidän täytyy harjoittaa auktoriteettia. That's why intercession has to be in the church. Ja sen takia seurakunnassa tulee olla esirukousta. And I don't mean like enkä tarkoita shakarabarabara. That's like you fall asleep. Se on vähän, että sitten nukahdetaan. You have to pray with all your heart and your might. Sun pitää rukoilla kaikella mielellä ja voimalla. And united. Ja yhteisesti. No lazy prayers. Ei mitään laiskoja rukouksia. No begging. Ei mitään aneluja. God did not create beggars. Jumala ei luonut anelijoita, kerjäläisiä. Sons and daughters of God. Hän loi poikia ja tyttäriä. And everything is already ours. Ja kaikki on jo meidän. So he says you must exercise authority through the name of Jesus. Ja hän sanoo siis, että sinun tulee harjoittaa auktoriteettia Jeesuksen nimen kautta. And it has nothing to do with your feelings. Eikä sillä ole mitään tekemistä sun tunteiden kanssa. It's something to do with your right. Sillä on jotain sen kanssa, että sulla on oikeus. You have the right to reign. Sinulla on oikeus hallita. Jesus does nothing on this earth except through the body of Christ. Eikä Jeesus tee mitään täällä maan päällä muuta kuin ruumiinsa kautta. What are you saying? Mitä sä oikein sanot? You think Jesus, if he really did something without the church, don't you think he would just get rid of all the bad people? No jos ajattelet, että Jeesus tekisi jotain ilman seurakuntaansa, niin eikö sä ajattele, että hän pääsisi heti eroon kaikista pahoista ihmisistä? There's always somebody praying. On aina joku, joka rukoilee. And then God is moving through the prayers. Ja sitten Jumala liikkuu sen rukouksen kautta. Revival is born through prayers. Herätys syntyy rukouksen kautta. Everything is by God working through the body. Kaikki tapahtuu niin, että Jumala toimii siis ruumiin kautta. Say amen. Sano amen. It's the truth. Se on totuus. That's what God has chosen, right? Näin Jumala on valinnut. That's why we shouldn't be lazy. Ja siksi meillä ei tulisi olla laiskoja. Now I forgot what to say, but ja nyt mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Just read another scripture. Luetaan se toinen jae täältä. Matthew 13, 13, 18. 18. Yeah, here it is. So Peter and John said, what I have I give to you in Jesus' name, rise up and walk. Ja Pietari ja Johannes sanoi sitten, että mitä minulla on, niin sitä minä annan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä, nouse ylös ja käve. So in Siberia I had all these young people with me on the street. Ja sitten Siperiassa olin siellä niiden nuorten ihmisten kanssa kadulla. They had been in the room screaming in tongues against all the devils in Siberia. Ne oli ollut siellä huoneessa ja kiljunut siellä kielillä kaikkia paholaisia vastaan. And if you just have intercession. Ja jos sinulla vain on esirukousta. You become cuckoo. Susta tulee vähän hullu. Crazy. Hullu.
Devils everywhere. Siellä on paholaisia kaikkialla. Now I know the devils is everywhere. Mä tiedän kyllä, että paholaisia on kaikkialla. But I also know the angels is everywhere. Mutta tiedän myös, että enkelit ovat kaikkialla. And I know God is everywhere. Ja mä tiedän, että Jumala on kaikkialla. But Satan is not everywhere. Mutta saatana ei ole kaikkialla. Say amen. Sano amen. So I know we are the victorious church, right? Minä siis tiedän, että me olemme voitokas seurakunta. Now so we're not focused on demons and devils. And sicknesses, or we focus on the solution. Me emme siis keskity pelkästään paholaisiin ja sairauteen. Me keskitymme ratkaisuun. And what is the power? No, mikä on voima? The gospel of Jesus Christ is the power of God. Jeesuksen Kristuksen evankeliumi on Jumalan voima. We have to preach the gospel. Meidän täytyy saarnata evankeliumia. The good news. Hyviä uutisia. For the sinner. Syntisille. That God has taken away the sin. Että Jumala on ottanut heidän syntinsä pois. And he has taken away the sickness. Ja hän on ottanut pois myöskin sairauden. And he has taken away the bondage. Ja hän on ottanut myöskin kaiken, mikä sitoo pois. He was made a curse that we should be blessed, right? Että me ei oltaisi kirottuja, vaan me ollaan siunauksen alla. We have authority. Meillä on auktoriteetti. Say amen. Sano amen. So I took the young people out. Eli sitten otin nuo nuoret sinne ulos kadulle. And I preached. Ja sitten mä saarnasin. Prayed. Rukoilin. Healing happened. Ja sitten parantumisia tapahtui. And then I said, is any more sick? Ja sitten kysyin, onko vielä joku sairas? We had lines everywhere. Sitten yhtäkkiä oli jonoja joka paikassa. So I took some of the young people. Otin jotakin niitä nuorista ihmisistä. I said, you take this person. Ja sanoin, että ota sä tää ihminen. This person was paralyzed. Ja tää oli halvaantunut ihminen siis. And this girl, she was terrified. Ja tää pieni tyttö oli ihan kauhuissaan. A paralyzed person. Siinä on halvaantunut ihminen. You can't heal a headache. Mutta et sä voit parantaa päänsärköä. Se on Jeesus sinun kauttasi. Jesus is the healer, right? Ja Jeesus on se parantaja, hei. He has given the name. Hän on antanut nimen. Through that name, miracles happen. Ja tuon nimen kautta ihmeet tapahtuvat. So she started to pray in tongues. Joten tuo tyttö alkoi rukoilemaan kielillä. Shut up, they think you are idiot. Ja sit on hiljaa, koska ne ajattelee, että sä oot ihan idiootti. Use the name. Käytä nimeä. She prayed in the name of Jesus. Ja sitten hän rukoili Jeesuksen nimessä. The person was healed. Ja tämä ihminen parantui. And she went crazy. Ja tämä tyttö meni ihan hulluksi. And then they forget we don't want to sit and have intercession. We want to have evangelistic meetings. Ja sitten he päättivät, ei me haluta enää mitään esirukouksia, nyt me halutaan tämmöisiä ihmisten tavoittamiskokouksia. So instead of hiding from the world, we took the world. Sen sijaan, että oltaisiin oltu piilossa maailmalta, mennään ja otetaan se maailma haltuun. You have nothing to be afraid of. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Say amen. Sano amen. And what people think about you does not matter. Se, mitä ihmiset sinusta ajattelevat, sillä ei ole väliä. If you have the fear of man in your life, you will never do anything. Jos sulla on ihmispelko sun elämässä, et koskaan tee yhtään mitään. You have to have the fear of God in your life. Sun pitää olla Jumalan pelko sun elämässä. Right? What the people think does not matter. What the devil thinks does not matter. What Jesus thinks matters. Se, mitä ihmiset ajattelee, ei ole väliä. Se, mitä paholainen ajattelee, ei ole väliä. Se, mitä Jeesus ajattelee, sillä on väliä. Now, so it's another message, but I will just mention it. Tämä on nyt oikeastaan toinen sanoma, mutta mä nyt vähän tässä mainitsen sitä. Olin Sri Lankassa. I had an interpreter. Mulla oli siellä tulkki sen takia, kun näin sinut. Se oli pastorin tytär. She was very timid. Hän oli hyvin ujo. So I said, I'm going to teach her to pray for sick. She's okay, I pray for the sick, but she didn't want to pray for the sick. Ja sanoin hänelle, että mä aion opettaa sua rukoilemaan sairauden puolesta, koska hän oli ihan okei sen kanssa, että minä rukoilen sairauden puolesta, mutta hän ei halunnut tehdä sitä. You're going to pray for the sick? Sitten sanoin, että sinä aiot rukoilla niiden puolesta. I don't want. Minä en halua. You're going to pray for the sick? Vaan sinä tulet tekemään sen. Pray. Rukoile. So she started to pray. Joten hän alkoi rukoilemaan. It doesn't work. The devil doesn't hear that prayer. Ei, toi toimi. Ei, paholainen kuule tollasta. I heard how you talk to your mother. Talk the same way. Mä kuulen, kuinka sä puhut sun äidilles. Puhun nyt samalla tavalla. Get mad. Tuu vihaiseksi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. It doesn't work. Ei toimi. You have to get more mad. Sun pitää olla enemmän vihainen. Get really mad. Tosi vihainen. You have to act like a policeman. Sun pitää käyttäytyä niin kuin poliisi. Don't be like a nice Christian. Älä ole niin kuin kiltti kristitty. Be like a policeman. Oo niin kuin poliisi. And when she started to scream in Jesus' name. Ja sitten kun hän alkoi kiljumaan siellä oikein Jeesuksen nimeä. Then the miracles start to happen. Niin sitten ihmeet alkoi tapahtumaan. Now a lot of things don't happen in a life because we are so nice Christians. Ja monia asioita ei tapahdu sen takia, kun ollaan liian kilttejä kristittyjä. When it says you should resist the devil in Jesus' name, it doesn't mean you should be a pacifist. Ja kun siellä sanotaan, että vastustakaa paholaista, niin ei tarkoita, että pitäisi olla pasifisti. It means you have to get mad. Se tarkoittaa, että sun pitää tulla vähän vihaiseksi. Jeesuksen nimessä. Get out! Ulos. Okay. Right.
And people are afraid to scream. Ja sitten ihmiset pelkää kiljumista tai huutamista. Mutta on hyvä huutaa. Right? Jesus was not nice against the devil. Jeesus ei ollut mikään kiltti niitä paholaisia vastaan. He hated the devil, right? Hän vihasi paholaista. Jesus hates sickness. Jeesus vihaa sairautta. He hates sin. Hän vihaa syntiä. You have to hate evil. Ja sinun täytyy vihata pahaa. If you do not hate evil, it becomes your friend. Jos sinä et vihaa pahaa, siitä tulee sinun ystäväsi. Did you hear? Kuulitko? Yes. That's how it is, right? Näin se on. You don't hate your enemy. Jos et vihaa vihollistasi. He's not going to react. Niin hän silloin reagoi. Because he knows you don't mean business when you speak. Koska hän tietää, että et sä tarkoita sillä mitään, kun sä puhut. Amen. Amen. Now, let's see here. Okay, let's go to Matthew 13. Matteus 13. 18. Ja 18. Now faith comes by hearing the word of God. Ja usko tulee kuulemisesta Kristuksen sanan kautta. I'll just mention this because we don't have enough time. Mainitsen tästä, koska meillä on niin paljon aikaa. Right, and the word of King, the word of God. Jumalan sana. Produce what it says. Tuottaa sitä, mitä se sanoo. First. Ensimmäisenä. If you hear and do not understand what he says, jos sinä kuulet etkä ymmärrä, mitä hän sanoo, it will carry no fruit. Ei siitä tule mitään hedelmääkään. The Bible is very easy to understand. Raamattua on hyvin helppoa ymmärtää. It means what it says. Se tarkoittaa sitä, mitä se sanoo. It means what it says. Se tarkoittaa sitä, mitä se sanoo. Right? So if you don't accept that and understand that, it's not going to work in your life. Jos et hyväksy ja ymmärrä sitä, niin se ei toimi sun elämässäsi. Number two. Numero kaksi. The Bible must be number one in your life. No, Raamatun tulee olla numero yksi sun elämässä. It has to start to be rooted in your life. Sen täytyy olla juurtunut sun elämääsi. If God says, jos Jumala sanoo. Let's say, now generally everybody believes they are healed. This is normal, right? No sanotaan nyt näin, että yleisesti ottaen kaikki uskoo, että he ovat parantuneet. Tämä on ihan normaalia. But I think maybe 30 years ago it was not normal that people believed that. Mutta ehkä 30 vuotta sitten ei ollut niin normaalia, että kaikki uskoisi näin. I preach in the Catholic countries. There they believe God made you sick. Ja kun saarnaan katolisissa maissa, niin siellä uskotaan, että Jumala on se, joka teki sut sairaaksi. Because you have to carry the sufferings of Jesus. Koska sinun pitää kantaa Jeesuksen kärsimyksiä. I'm very shocked. I stand with somebody. I prayed for one guy. He says, no, I have a cancer. I'm carrying the suffering of Jesus. I want to carry. Mä oon siellä ihan jatkuvasti ihan shokissa ja kerran mä rukoilin yhden miehen puolesta ja hänellä oli syöpä ja hän sanoi, että joo, mun täytyy kantaa tätä, kun mä kannan Jeesuksen sairauksia. How can you be so stupid? Ja sitten mä kysyin, miten sä voit olla näin tyhmä? You don't need to carry Jesus already carried this stuff. Sun ei tarvitse kantaa mitään sellaista, mitä Jeesus jo kantoi. No, no, I have to suffer. Ei kun mun tarvii kärsiä. That's a lie of the devil. Se on paholaisen valhe. The suffering we suffer is to stand on the truth. That's the suffering. Se kärsimys, jota me kärsimme, on siis seisoa totuudessa. Siitä when me kärsimme. We are standing on the truth of the word of God against the resistance. Kun me seisomme Jumalan sanan totuudessa vastustusta vastaan. That is the suffering. Niin se on kärsimystä. Now, so how do I stand in this resistance? Joten kuinka seisoa tässä vastustuksessa? No, now you can picture any area in your life. Nyt sä voit ajatella omasta elämästäsi jonkun alueen. You hear the truth. Kuulet totuuden. You are healed. Olet parannettu. You're healed in your soul. Ja sun sielusi on parantunut. Your wallet is blessed. Ja sun lompakko on siunattu. Say my wallet is blessed. Sano, lompakkoni on siunattu. That means a wallet that is blessed is always full. Se tarkoittaa sitä, että lompakko kun on siunattu, se on aina täynnä. And it's running over. Ja sieltä juotaa jopa yli. That's a blessed wallet. Se on siunattu lompakko. My wallet is not like that. Then you have to change the way of speaking. Right? Jos sun lompakko ei ole näin, niin sun täytyy muuttaa sitä, miten sä tunnustat. Right? So you have to let these words root in your life that you start to believe them. Eli sun pitää antaa näiden sanojen juurtua sun elämäsi niin, että sä alat uskomaan niitä. But the third ground is really very serious. Mutta kolmas asia on sitten hyvin vakava asia. I call the serious sins in your life. Ja puhun nyt sitten vakavista synneistä elämässäsi. Is worry. Se on huolehtiminen. Say worry. Sano huoli. Worry maybe is the hardest sin to get rid of. Se on ehkä kaikista vaikein synti päästä eroon, huoli. It's not a sin, it's normal. Ei se ole mitään syntiä, se on ihan normaalia. No, it's not normal. Ei se ole normaalia. It's a real sin. Se on ihan oikea synti. You have to repent from worry. Sun pitää tehdä parannus huolehtimisesta. And you have to trust God. Ja sun täytyy luottaa Jumalaan. Cast your cares on God. Heitä huolesi Herralle. He care for you. Hän pitää sinusta huolen. Let's take some other Christian sins that we all like so much. Otetaan sitten muita kristittyjen syntejä, joista pidetään niin paljon. Skepticism. Skeptisismi. Criticism. Kriittisyys.
backbiting. Ja semmoinen takana puhuminen. Bitterness. Katkeruus. Jealousy. Kateus. All these. Kaikki nämä. Are really sins. Ovat syntejä. I thought it was a bird. What is it? It's your chair. So, all these things, God is dealing with all these things that hinder you. Eli Jumala haluaa pitää ottaa huolen kaikista näistä asioista, jotka hidastavat sinua. Hinders faith, right? Ne hidastavat uskoa. When you walk in unforgiveness. Kun sinä kävelet anteeksi antamattomuudessa. Somebody hurt you. Joku on tehnyt sulle pahaa. This is quite normal. Se on ihan normaalia. Say normal. Sano normaalia. Especially in church. Erityisesti seurakunnassa. You get hurt, right? Sä loukkaannut, eikö niin? And that's why Peter says, how many times do I have to forgive? Ja sen takia Pietari kysyy, että kuinka monta kertaa mun oikein pitää antaa anteeksi? 7 times 70, every day. 70 kertaa 7, joka päivä. Same sin. Sama synti. I mean, your flesh don't want to forgive. Ei sun liha halua antaa anteeksi. You want revenge. Sä haluat koston. So forgiveness and walking in love and walking this way releases faith. Eli siis anteeksi antaminen ja rakkaudessa vaeltaminen vapauttaa uskoa. Jesus didn't say, Jeesus ei sanonut, when you pray, että kun sä rukoilet, he says, think about the problems you have with your brother. Ajattele nyt niitä ongelmia, joita sulla on sun veljesi kanssa. Why does he say that? Miksi hän sanoo näin? Because it hinders your prayers. Sen takia, koska se hidastaa sun rukouksia. It hinders faith. Se hidastaa uskoa. And if you don't forgive, ja jos et anna anteeksi, the devil has the right to harass you, right? Niin silloin paholaisella on oikeus häiritä sinua. But I'm right. Mutta minä olen oikeassa. No, you're not right. Et ole oikeassa. God is right. Jumala on oikeassa. God is right. Jumala on oikeassa. I mean, I meet problem. Oh, this guy is an idiot. Blah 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 blah. And then you hear the other one talk. This guy is an idiot. And it's two different stories. Sä sanot näin, että toi tyyppi se on ihan idiootti ja blah blah blah. Ja sitten se toinen tyyppi sanoo siellä kans, että ei kun toi tyyppi on ihan idiootti. Siinä on kaksi puolta. Who's right? Kuka on oikeassa? God is right. Jumala on oikeassa. Both has to repent. Niiden molempien pitää katua. So repent all the time, right? Joten siis kadu ihan koko ajan. I forgive, I forgive, I forgive, I forgive. Anna anteeksi, anna anteeksi, anna anteeksi. That's the name. Näin se on. That's what we do, right? Näin casting our cares on God. Kun heitetään huolemme Herralle. Focusing on the word of God. Ja keskitytään Jumalan sanaan. That it starts to grow. Niin silloin se alkaa kasvamaan. Say amen. Sano amen. The word of God is like a medicine, right? Jumalan sana on kuin lääke. It's the same gospel. Se on sama evankeliumi. You hear it. Kuulee sen. Again. Uudestaan. Again. Uudestaan. Again. Uudestaan. And it starts to grow. Ja sitten se alkaa kasvamaan. Because you start to understand it. Koska sä alat ymmärtämään sitä. How many times do I have to understand it? Kuinka monta kertaa mun pitää oikein ymmärtää se? All your life. Koko elämäsi. I mean, I hear the same stuff all the time. Mä kuulen sitä samaa tarinaa koko ajan. I don't know how many times I've read the Bible. En tiedä kuinka monta kertaa olen lukenut Raamatun läpi. Don't you know the whole Bible? I don't think so. Etkö tunne muka koko Raamattua vielä? No enpä usko. I read it, I can hear it again and again and again. It's always something new. Mä voin kuulla uudestaan ja uudestaan ja siellä on aina jotain uutta. And I hear the same message. Ja sitten kuule vielä saman sanomankin. What does it do? Mitä se tekee? It becomes reality in your life. Siitä tulee todellisuutta elämääsi. It becomes acting without even thinking. Siitä tulee sitä, että toimit ilman edes ajattelematta. That's faith. Se on uskoa. It's in you. Se on sinussa sisällä. You act it out. Sinä toimit sen because mukaan. You put it into your life. Koska olet laittanut sen sisälle elämääsi. And then it will carry fruit. Ja sitten se kasvaa hedelmää. 100-fold. 100-kertaisesti. Say amen. Sano amen. Let's go to Romans 1:16. Mennään Roomalaiskirjeeseen 1:16. Now this is very important what I say because this is where the whole battle is. Se on nyt hyvin tärkeää, koska tässä se koko taistelu nyt on. It's in your mind. Se on sun mielessäsi. In your mind. Mielessäsi. Your tongue. Sinun kielessäsi, your attitudes. Sinun asenteisesi. Yeah, but that's so difficult to change. Mutta on niin vaikeaa muuttua. Yeah, but we are saved to get change. Mutta me pelastumme siksi, että me muuttuisimme. God wants us to change. Jumala haluaa, että me muutumme. He wants the Pharisee out of our life. Hän haluaa, että meidän elämästämme lähtee fariseus ulos. Hey, you heard. Oletko kuullut? Yeah, but I don't want to hear. I want to hear the Bible. En mä halua kuulla sellaista, kun mä haluan kuulla Raamattua. Let's go to John 1:16. Romans. Roomalaiskirje 1:16. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. Minä en häpeä evankeliumia. It's the power of God. Sillä se on Jumalan voima. To salvation. Ja se tuo pelastuksen kaikille. For the one who believes. Jotka sen uskovat.
Is this just when you get saved? Onko tämä vain sitten kun sä pelastut? Power when you live by faith. Se on voimaa, kun sinä elät uskon mukaan. Because you don't lose your salvation. Et tietenkään menetä pelastumistasi. But you get rooted. Mutta sinä juurrut. It becomes stronger and stronger. Siitä tulee vahvempaa ja vahvempaa. Right? Niin. For the Jew first and also for the Greek. For in the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, the just live by faith. Ensin juutalaisille, sitten myös kreikkalaisille, siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, onhan kirjoitettu uskosta vanhurskassa elää. Now, the devil wants to bring us under a curse. Ja paholainen haluaa tuoda meidät kirouksen alle. How does he do? Miten hän tekee sen? Oh, here's my preaching. I couldn't find it. Täältä löytyi saarnani, joka oli ensin hukassa. How does he do? No, kuinka hän tekee sen? He brings us under legalism. Hän tuo meidät lakihenkisyyden alle. You are saved by grace. Sinä olet armon kautta pelastettu. Through faith. Uskon kautta. In Christ alone. Jeesuksessa Kristuksessa yksin. Period. Piste. When I got saved. Kun mä pelastuin. I got happy. Musta tuli iloinen. Why? Miksi? My sins. Were gone. Syntini olivat mennyt. I received Jesus into my life. Otin Jeesuksen elämääni vastaan. Where did I learn condemnation? Mistä minä opin tätä tuomiota? In church. Seurakunnassa. You start to go under condemnation, it can drive you crazy. Kun sä menet sinne tuomion alle, niin se alkaa ajamaan sua hulluksi. You cannot save yourself. Et pysty pelastamaan itseäsi. It's impossible. Se on mahdotonta. Nobody can save himself. Kukaan ei pysty pelastamaan itseään. As Jesus says. Koska Jeesus sanoo. I'm not against the law. Minä en ole lakia vastaan. But I say, if you're not like God, you cannot enter in. Mutta jos et ole niin kuin Jumala, niin et pääse sisään taivasten valtakuntaan. That means it's impossible. Se tarkoittaa, että se on mahdotonta. Not even the Ten Commandments can save you. Ei edes pelkästään nuo 10 käskyä pysty pelastamaan sua. Yeah, but I want to be really holy. Mutta mä haluan olla tosi pyhä. So I'm going to try to be very holy. Joten mä yritän olla tosi pyhä. And that's the worst thing you can do. Ja se on pahinta, mitä voit tehdä. Because when you're born again, you're already holy. Kun sinä olet syntynyt uudesti, olet jo valmiiksi pyhä. The whole thing of salvation is to let the life of God flow through you. Se, mikä on tässä pelastuksessa kysymys, on se, että annat Jumalan elämän virrata sinusta ulospäin. I don't try to keep the law. En minä yritä pitää mitään lakia. I don't think about the law. En mä edes ajattele lakia. Do you know the law? Tunnetko sä lain täysin? I know some of the law, but... Mä tunnen jonkun verran lakia. I don't think about it. Mutta en mä sitä ajattele. I think about Jesus. Mä ajattelin Jeesusta. I don't know if I know the Ten Commandments. I know some of them, but I really don't care because Jesus is my fulfillment, right? Mä en oikein ihan varma, että tunneeko mä edes kaikki 10 käskyä. Kyllä mä jotkun niistä, mutta ei sillä ole niin väliä, koska Jeesus on mun. But I know you're not supposed to kill people, steal, rob, do bad stuff. Kyllä mä tiedän, ettei tarvitse tappaa ihmisiä, eikä varastaa, eikä tehdä mitään pahoja asioita. But Jesus required that you fulfill the whole law. Mutta Jeesus sanoi, että tarvii täyttää koko laki. How many commandments is that? Kuinka monta käskyä siinä on? 300 something. 300 jotain? I don't know. En tiedä. But I have a problem with just... Mutta mulla on jo vaikeuksia niiden 10 käskyn kohdalla. But if you love God with all your heart. Mutta jos sä rakastat Jumalaa kaikella sydämellä, voimallasi. All your strength. Voimallasi. And you love your neighbors. Ja rakastat naapurias. And yourself. Ja itseäs. You fulfill the law. Niin silloin sä täytät lain. Right? Eiks niin? And I need help to do that. Ja mä tarvitsen apua tähän. I guarantee you. Mä takaan sen. The law of the prophet is do unto others as you want them to do to you. Laki ja profeetat on, että tee muille niin kuin haluat itsellesi tehtävän. Now does this give us the right to live in sin? No antaako tämä meille oikeuden elää synnissä? You are free to do whatever you want. Sinä olet vapaa tekemään ihan kaikkea sitä, mitä itse haluat. But you're also free to go to heaven. Mutta olet myöskin vapaa menemään. You're free to follow Jesus. Taivaaseen, olet vapaa seuraamaan Jeesusta. The law you cannot fulfill. Lakia et pysty täyttämään. But you can follow the Lord. Mutta voit seurata Herraa. And he fulfills the law. Ja hän täyttää lain. Now let me prove my case. No anna mä nyt todistaa mun juttuni tässä. Let's go to Hebrews 10. Mennään hebrealaiskirja 10. Some of you are, I can feel in the atmosphere, you are resisting it, right?
voin tuntea tässä ilmapiirissä, että jotkut teistä nyt vastustaa tätä. You think I'm preaching you should do sin. I'm not preaching that. Jotkut teistä niin kuin ajattelette näin, että minä saarnaan siitä, että teidän tulisi tehdä syntiä, mutta en saarnaan näin. I'm really preaching a disciplined life. Minä oikeastaan saarnaan kylläkin kurinalaista But elämää. I am saying it's through the relationship with Jesus. Mutta minä sanon, että se on Jeesuksen kanssa suhteessa olemisen kautta. I need Jesus in everyday life. Minä tarvitsen Jeesusta jokapäiväisessä elämässä. I need to be touched by God all the time. Jumalan täytyy koskettaa minua ihan koko ajan. I need help from God all the time. Minä tarvitsen ihan jatkuvasti apua Jumalalta. No matter how many years I've been Christian. Ei ole mitään väliä, kuinka monta vuotta olen ollut kristitty. It seems like I feel weaker now than I did when I was 30 years ago. Tuntuu oikeastaan vähän heikommalta nyt kuin 30 vuotta sitten. Because I understand who I am. Koska mä ymmärrän, kuka mä oon. 30 years ago I thought I was a very strong Christian. 30 vuotta sitten mä ajattelin, että mä oon hyvin vahva kristitty. Now I know me. Nyt mä tunnen itseni. I know I'm saved by grace through faith. Ja mä tiedän, että mä oon uskon kautta pelastunut. Okay, here says. Armosta. I said, behold, I come in the volume of the book 10:7. Ja sitten otetaan sieltä hebrealaiskirja 10:7. It's written on me to do your will of God. Elikkä voin tehdä siis Jumalan tahdon. Right? So Jesus was the doer of the word, right? Ja Jeesus oli siis sanan tekijä. He was acting the word of God. Hän siis toimi Jumalan sanan mukaan. You have to do the same. Sun täytyy tehdä samoin. You have to act the word of God. Sinun täytyy toimia Jumalan sanan mukaan. You have to overcome the devil. Sun täytyy voittaa paholainen. By the blood of Jesus. Jeesuksen veren kautta. And the word of your testimony. Ja sitten myöskin todistuksesi kautta. Live in the grace and the favor of God. Olet elänyt Jumalan suosissa ja armossa. Previous saying, sacrifice and offering and burnt offering for sins you did not desire, but you had no pleasure in them, which is offered according to the law. Jaesta 8. Hän sanoo siis, ensin uhreja ja lahja ja polttouhreja ja synteuhreja sinä et halunnut, ne eivät sinua miellyttäneet, vaikka näistä uhreista on laissa määräykset. He said, behold, I come to do your will of God. I take away the first, that I may establish the second. Tässä olen tullut täyttämään sinun tahtosi. Hän siis kumoaa nuo määräykset asettaakseen niiden tilalle Jumalan tahdon. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Christ once and for all. Tämän tahdon mukaisesti meidät on pyhitetty ainutkertaisella uhrilla, kun Jeesus Kristus uhrasi oman ruumiinsa. If Jesus is not enough, you have no way of salvation. Jos Jeesus Kristus ei ole tarpeeksi, sinulla ei ole tietä pelastukseen. Every priest stands. Minister daily and re-offering repeatedly the same sacrifice which can never take away sins. Jokainen pappi seisoo joka päivä toimittamassa Jumalan palvelusta uhraa kerran toisensa jälkeen samat uhrit, jotka eivät milloinkaan voi poistaa syntejä. All this they did in the Old Testament could not save them. Kaikki ne, mitä ne teki Vanhan testamentin aikana, ei pystynyt pelastamaan niitä. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Mutta tämä mies Kristus sitä vastoin on uhrannut yhden ainoan syntiuhrin ja asettanut pysyvästi istuimelleen Jumalan oikealle puolelle. Where is Jesus seated? Missä Jeesus istuu? On the right hand of God. Jumalan oikealla puolella. Where are you seated? Missä sinä olet istumassa? On the right hand of God. Jumalan oikealla puolella. Where is Jesus living? Missä Jeesus elää? In you. Sinussa. You are the body of Christ. Sinä olet Kristuksen you ruumis. You are reigning with Christ. Sinä hallitset Kristuksen kanssa. From this time waiting for the enemies to be made a footstool. Hän odottaa siellä, kunnes hänen vihollisensa pannaan korokkeeksi hänen jalkojensa alle. God is waiting for you to exercise authority. Jumala odottaa, että sinä harjoitat sinun auktoriteettiasi. He wants you to change your life through the word and through his name. Hän haluaa, että sinun elämäsi muuttuu hänen sanansa ja hänen nimensä kautta. I thought God's gonna change it. Mä luulin, että Jumala muuttaa sen. No, he's gonna change it through you. Ei, hän muuttaa sen sinun kauttasi. If you're sick, jos sä oot sairas, you have to exercise authority against your problem. Silloin sinun täytyy harjoittaa auktoriteettia sitä ongelmaa vastaan. You have to say, sun täytyy sanoa, thank you Lord, kiitos Jeesus, by your stripes I'm healed, sinun haavojesi kautta olen parannettu, and I resist the sickness in my body. Ja minä vastustan sairautta vartalossani. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Get out of my life. Ulos elämästäni. You have to exercise authority. Sinun täytyy harjoittaa auktoriteettia. You have to put it under. Sun pitää laittaa se sinne alapuolelle. Let's say with debts. Sanotaan, että on velkaa.
You have to speak to your debts. Sun täytyy puhua sun veloillesi. I am debt free. Minä olen velaton. Get under my feet. Menkää jalkojeni alle. You understand? Ymmärrätkö? No, no, I accept that because I have a lot of debt. Mä oon hyväksynyt sen, että mulla on paljon velkaa. You have to speak to your mountains. Sun täytyy puhua sun vuorillesi. That's what Jesus taught us to do. Niin Jeesus opetti meitä tekemään. Exercise authority. Harjoita sinun auktoriteettiasi. In the family. Perheessä. You are married. Avioliitossa. You have to walk in forgiveness. Sun täytyy kävellä koko ajan anteeksi antamisessa. Marriage is not screaming at each other. Avioliitto ei ole sitä, että kiljutaan toisilleen. Marriage is forgiving one another. Avioliitto on sitä, että annetaan anteeksi toisilleen. Talking good things to each other. Puhutaan hyviä asioita toisille. I don't feel like doing that. No musta ei tunnu siltä. Okay, then you get hell on earth. No sitten sulla on sen jälkeen helvetti maan päällä. It stands by repenting and speaking right things. Se seisoo sen päällä, että kadutaan ja puhutaan oikeita asioita. We have to chase the enemy out of our area. Meidän pitää jahdata vihollinen pois meidän alueeltamme. And it comes by exercising authority. Ja se tulee sitä kautta, että harjoitetaan auktoriteettia Jeesuksen Kristuksen nimessä. We are not in a kingdom of passivity. Me ei olla passiivisuuden kuningaskunnassa. We have a spiritual war. Meillä on hengellinen sota. And our enemy is totally defeated. Ja meidän vihollinen on voitettu But täysin. If I don't tell the devil to stay under your feet, he's going to stay in your head. Mutta jos en sano paholaiselle, että oo siellä jalkojen alla, niin silloin paholainen pysyy päässä. Some of you, I tried that. Joku teistä sanoi, että mä oon yrittänyt sitä. How about doing it every day? Mitäpä jos tekisit niin joka päivä? The more you do it, the more it grows in your life. Mitä enemmän teet sitä, sitä enemmän se kasvaa sun elämässä. And the more you're going to see fruit. Ja sitä enemmän näet hedelmää. Say amen. Sano amen. For by one offering, jo yhdellä uhrilla, he has perfected forever those who are being sanctified. Hän on tehnyt pysyvästi täydellisiksi ne, jotka pyhitetään. The Holy Spirit witnessed to us after he said, tästä for todista, this is the covenant I will make with them in those days, says the Lord. Tästä todistaa meille myös Pyhä Henki ensin näin, tämän liiton minä teen heidän kanssaan tulevina aikoina, sanoo Herra. I put my laws in their heart and in their minds I write them. Minä asetan lakini heidän sydämeensä, kirjoitan sen heidän sisimpäänsä. Then it says, your sins and your lawless deeds, I will remember no more. Ja sitten, heidän syntejään ja vääriä tekojaan minä en enää koskaan muista. Amen! Amen. That's my favorite scripture. Se on mun lempi sananpaikka. I fought with sin conscience. Koska minä taistelin synnin tuntoa vastaan. I had friends, they lived in sin, they never felt bad. Mulla oli kavereita ja he ei koskaan tuntunut pahalta mikään. Because they were pastor's sons. Koska he olivat pastoreiden poikia. When I came from the street, I felt bad about anything. Mutta mä tulin sieltä kadulta ja musta ihan kaikki tuntui pahalta. I had a sin conscience. Mulla oli semmoinen syntimentaliteetti. God does not want us to have sin conscience. Ja Jumala ei halua, että meillä on syntimentaliteetti. He wants us to be identified that we are sons and daughters of God. Hän haluaa, että identiteettimme on olla poika ja tytär Jumalalle. That we are sin free. Että olemme synnittömiä, synnistä vapaita. And then Jesus says, ja sitten Jeesus sanoo, your sins, synnit, and your mistakes, ja kaikki väärät teot, I don't remember. En enää koskaan muista. Are you sure? Ootko varma? I think he said. Musta tuntuu, että täällä lukee niin. That's what he said, right? Niin hän sanoi. Yeah, but I remember. Mutta minä muistan. Yeah, but then don't think about it. No älä sitten ajattele sitä. Now where there's remission of these, missä synnit on annettu anteeksi, there's no longer offering of sin. Siellä ei enää tarvita syntiuhria. Now is Jesus enough for our problem? Onko Jeesus siis tarpeeksi ongelmiimme? Is it enough? Onko se tarpeeksi? What Jesus did. Mitä Jeesus on tehnyt? Or do I need to add to the work of the cross? Vai täytyykö minun lisätä jotakin ristin työhön? No. Ei. I have to believe it's enough. Minun täytyy uskoa, että se on tarpeeksi. Therefore, brethren. Ja siksi, veljet. I have boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Meillä on täysi oikeus astua sisälle kaikkein pyhimpään Jeesuksen veren kautta. I can come to God through the blood of Christ. Minä Jeesuksen veren kautta. Right? Not through my works. Ei minun töiden kautta. But through Jesus' works. Mutta Jeesuksen töiden I kautta. I come to my heavenly Father. Tulen taivaallisen isäni tykö. God is my daddy. Jumala on mun isi. He loves me. Hän rakastaa mua. Because of Jesus. Jeesuksen tähden. Really. Todellakin. Do you understand? Ymmärrätkö? The greatest revelation is to understand you are accepted and loved by God. Tärkein ilmestys on se, että sinä olet hyväksytty ja rakastettu Jumalan taholta. Why? Miksi? Because you're perfect. Koska olet täydellinen. Created. Luotu. In Christ.
Jeesuksessa Kristuksessa. What must I do? Mitä mun pitää tehdä? Change your mind. Muuta mielesi. You mean that's all? Onko siinä kaikki? Then what more else can you do? Mitä muuta voit tehdä? You can't see sin. No et sä voi nähdä syntiä. You can see the consequences. Sä voit nähdä vain seuraukset. You can see sickness. Et voi nähdä sairautta, sitä henkeä. You can see the manifestation. Voit nähdä sen ilmentymisen. You can't see it. Et voi nähdä. You have to accept that Jesus took it. Sun täytyy vain ymmärtää ja hyväksyä, että Jeesus otti sen. You understand? Ymmärrätkö? Let's go to 1 John. Sitten mennään ensimmäinen Johannes. Some of you are really, you think, yeah, but... It's not enough. Jotkut teistä ajattelee näin, että joo, kyllä, mutta se ei ole tarpeeksi. It is enough. Kyllä se on tarpeeksi. Now, salvation is spiritual. This is where you get the freedom. It's spiritual. Salvation is in the spirit. Pelastuminen on siis hengellistä, se on hengessä. When you are born again, kun sinä synnyt uudesti, sin is taken out of your life. Niin silloin synti otetaan pois elämästäsi. You become a brand new creation. Sinusta tulee uusi luomus. You become the righteousness of God. Sinusta tulee Jumalan vanhurskaus. Not through your works, but the gift of grace. Ei the sinun gift of God. Ei sinun töidesi kautta, vaan Jumalan armon lahjan kautta. What is the benefit? No mitä hyötyä siitä on? Your life comes under open heaven. Sinun elämäsi tulee avoimen taivaan alle. God's favor starts to come on you. Jumalan suosio alkaa tulemaan sieltä. All the time. Jatkuvasti. Grace. Armoa. Mercy. Armoa. Favor. Suosiota. God is for you. Jumala on puolellasi. All the time. Koko ajan. You don't have to do anything. Ei tarvitse tehdä mitään. You just a receiver. Otat ja otat vastaan. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. Right? Mm? Some of you think it cannot be so easy. Jotkut teistä ajattelee, että ei se nyt näin helppoa. No, it is so easy. Kyllä se on näin helppoa. 1 John 3. Ensimmäinen Johannes 3. 8. He who sins is of the devil. Joka tekee syntiä on paholaisesta. Oh, that must be me. Se on varmasti minä. Because we're so critical minded, any negative, oh, that's me. Koska me ollaan niin kriittisiä mieleltämme, kaikki negatiivinen me ollaan heti, joo, se on minä. I was on Arken, and we were listening to a psychiatrist. Olin Arkenissa ja kuuntelimme siellä psykiatria. And she was telling all the symptoms of crazy people. Ja hän kertoi sitten noita asioita, mitä noilla hulluilla ihmisillä on, miten ne käyttäytyy. And when we heard all the symptoms, ja kun me sitten kuultiin niistä oireista, everybody felt they were crazy. Niin kaikista tuntui siltä, että he oli hulluja. I have that symptom, I have that, right? Mulla on toi oire, joo. And she said, you're going to hear the symptoms, you're going to think you're crazy. Ja sitten hän sanoi, tuo psykiatri sanoi, että kun sä kuulet näistä oireista, niin säkin tuut ajattelemaan, että sä oot hullu. And in general, most people are negative minded. Ja yleisesti ottaen kaikki ihmiset ovat negatiivisia mieleltään. Right? Our mind just believe the bad stuff. Kaikki mielemme aina uskoo pahoja asioita. You have to believe the good stuff. Mutta sen täytyy uskoa hyviä asioita. When it says, you sins is of the devil, it's not you, because you're not a sinner. Ja hän sanoi siellä, että joka tekee syntiä on paholaisesta, mutta se ei ole sinä, koska sä et ole paholaisesta. You were a sinner. Sinä olit syntinen. But now you're the righteousness of God. Mutta nyt olet Jumalan vanhurskaus. For the devil has sinned from the beginning. Sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. For this purpose the Son of God is manifested. Juuri sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan. That he will destroy all the works of the devil. Että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. What are the works of the devil? Mitä ovat paholaisen teot? Sin. Synti. What is the power of sin? Mikä on synnin voima? The law. Laki. What did Jesus do? Mitä Jeesus teki? He fulfilled the law. Hän täytti lain. What did he take away? Mitä hän otti pois? The sin of the world. Maailman synnin. Destroyed the power of the devil. Hän siis tuhosi, right? Paholaisen voiman. That's why in Corinthians says, death, where is your strength? You have no strength. Siksi sanotaan, kuolema, missä on pistimesi. Ei sillä ole voimaa. Jesus has filled the law and he's taken away the sin of the world. Jeesus on täyttänyt lain ja ottanut synnin pois. Now this is you. Tässä on nyt sitten sinä. Whoever has been born of God. Kuka ikinä on syntynyt tai yksikään Jumalasta syntynyt. Does not sin. Ei tee syntiä. Did you hear? Whoever is born of God, that's you, right? Kuka ikinä on syntynyt Jumalasta, se on siis sinä. Does not sin. Ei tee syntiä. His seed remains in him. Sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. He cannot sin. Hän ei voi tehdä syntiä. Because he's born of God. Koska on syntynyt Jumalasta. Now, this is not a lie. Tämä ei ole valhe. This is a reality. Tämä on todellisuutta. We are
sons and daughters of God. Me olemme Jumalan poikia ja tyttäriä. Or maybe we all sons of God or bride of Christ. But let's say sons and daughters of God. It's easier to understand. No, yleensä sanotaan vaan, että on poikia tai sitten vaikka Kristuksen morsia, mutta sanotaan nyt poikia ja tyttäriä. Now here comes the question. No tässä on nyt kysymys. Do we sin? Teemmekö syntiä? Mistakes? Tehdäänkö virheitä? This is the big question, right? Tässä on nyt iso kysymys. Am I a sinner when I make a mistake? Olenko syntinen, kun teen virheen? No. Ei. You are not a sinner. Et ole syntinen. Do you make a mistake? Teetkö virheen? Yes. Kyllä. If you confess your sins, jos sinä tunnustat syntisi, God is righteous to forgive you of your sins. Jumala on vanhurskas ja antaa anteeksi syntisi. But let's say you don't confess all the sins. Mutta sanotaan, että et ehkä tunnusta kaikkia syntejä. You're driving your car. Ajat autolla. 90 kilometer. Ja saa ajaa 90. And you drive 100 kilometer. Mutta sä ajat 100. And then you die. Ja sitten kuolet. Do you go to heaven? Meetkö taivaaseen? Of course. Totta kai meet taivaaseen. But you didn't confess your sin. Mutta et tunnustanut syntiäsi. You don't think God's grace is stronger than that? Etkö usko, että Jumalan armo on tätä vahvempi? God's grace is stronger than your mistakes. Jumalan armo on sinun virheitäsi suurempi. God's love is bigger than your mistakes. Ja Jumalan rakkaus on suurempi kuin virheesi. When you have a child, kun sulla on lapsi, you have to correct them all the time. Sun pitää koko ajan nuhdella they heitä. Make mistakes all the time. Ne tekee virheitä koko ajan. They're like born to make mistakes. Ne on syntynyt tekemään virheitä. Right. They don't lose their identity because they make a mistake. Eivät he menetä identiteettiä sen tähden, että tekevät virheitä. What changes the children? Mikä muuttaa lapset? Is love and correction. Rakkaus ja se, että heitä ohjataan oikein. It's the same in the Bible. Se on sama Raamatussa. What changes our life? Mikä muuttaa elämämme? The love of God. Jumalan rakkaus. The grace of God Jumalan that maintains armo, us. Joka pysyy meissä. And the word of God that corrects us. Ja Jumalan sana, joka ohjaa meitä. God is a good Father. Jumala on hyvä isä. He is better than any person on earth. Hän on parempi kuin kukaan ihminen maailmassa. The price has been paid. Hinta on maksettu. I am free. Olen vapaa. To live with God. Jotta voin elää Jumalan kanssa. I don't walk around with condemnation. En kävele ympärinsä täällä vaan tuntien tuomiota. I walk around with acceptance. Minä kävelen täällä ympärinsä ja tunnen olevani hyväksytty. God loves me, right? Jumala rakastaa minua. This will change you. Tämä muuttaa sinut. Nothing else. Ei mikään muu. Legalism. Lakihenkisyys. Think about those that preach legalistic gospel. Ajatelkaa niitä nyt, jotka saarnaavat lakihenkistä evankeliumia. Who are they? Keitä he ovat? You don't think they have mistakes? Etkö ajattele, että he on tehnyt virheitä? We all have mistakes. Kaikki on tehnyt virheitä. Who are they to say to you to live like this? Keitä he ovat sanomaan sinulle, että sun pitää elää jollain tavalla? You look at them. Why should I listen to you? You have same mistakes. Sä katot heitä ja sanot, että miksi mun pitäisi sua kuunnella, sulla on kans samat virheet. No matter how big men of God they are. Ei ole mitään väliä, kuinka suuri Jumalan mies on. But Jesus, who has the right to speak. Mutta Jeesuksella on oikeus puhua. He says, I do not remember your sins. Ja hän sanoo, minä en muista sinun syntejäsi. I have paid the price. Minä olen maksanut hinnan. I fulfilled the law. Minä olen täyttänyt you lain. You are free. Sinä olet vapaa. That's God's attitude to you. Ja se on Jumalan asenne sinua kohtaan. Right? And so I start to live close to God. Ja sitten alan elämään lähellä Jumalaa. Because I don't feel like a sinner. Koska ei tunnu syntiseltä. And then the Holy Spirit can start to work in me. Ja sitten Pyhä Henki voi alkaa tehdä töitä minussa. Then I can believe the word of God. Sitten voin uskoa Jumalan sanaa. Then a transformation can come into my life. Ja muutos voi tulla elämääni. Why? Miksi? Because I'm loved by God. Koska Jumala rakastaa minua. I'm accepted by God. Minä olen hyväksytty Jumalan puolesta. I don't want to hurt God. Minä en halua tehdä pahaa Jumalaa vastaan. En halua tehdä vääriä asioita. Koska Jumala rakastaa minua. Ei tässä ole kyse lakihenkisyydestä. Sano amen. I mean, everybody wants to live better, right? Kaikki haluavat elää paremmin, eikö niin? But living better is allowing God to live through you. Mutta jotta voisit elää paremmin, se tarkoittaa, että sun täytyy antaa Jumalan elää sun kauttasi. Do you understand? Ymmärrätkö? Let's go to 1 John 4. Mennään ensimmäinen Johannes 4:7. And the worst thing you can do if you make a mistake, don't run away from the church. Ja pahin asia mitä sä voit tehdä, eli jos sä teet virheen, niin älä juokse pois seurakunnasta. This is what people don't want to go to the church. Oh, everybody can see my mistake. Kato, yleensä ihmiset eivät halua mennä seurakuntaan, kun he ajattelee, että kaikki pystyvät näkemään muun virheeni. The church is a place of healing. Ja seurakunta on oikeastaan parantumisen paikka. It's a place of acceptance. Se on hyväksynnän paikka. God has made you perfect. Jumala on tehnyt sinut täydelliseksi. But I don't feel perfect. Mutta minusta ei tunnu täydelliseltä. God made you perfect. Mutta Jumala teki sinut täydelliseksi. Yeah, but I did that. You don't know what you're talking about. Mutta mä tein noin, mutta ei hän tiedä mistä sä puhut. Think about
You have a child. Ajattelen, että sulla on lapsi. They do wrong. Ne tekee jotain väärin. And you know you have to restore love with the child. Ja sä tiedät, että sun pitää ennalleen asettaa se rakkaus hänen kanssaan. You have to have fellowship. Sulla täytyy olla yhteys hänen. That your child can be protected in the family again. Jotta sinun lapsesi voi olla suojeltu siellä perheessä jälleen. Am I right? Olenko oikeassa? Now I never really had a family, but it's right what I say. Mä tiedän, vaikka mulla ei ole itsellä ollut ikinä perhettä, niin mä oon kyllä oikeassa tässä. When the fellowship is there, ja kun siellä on yhteys, then everything is okay. Niin sitten kaikki on hyvin. Now I don't know any family where all the children they live right. Enkä mä tiedä yhtään perhettä, missä kaikki lapset elää täydellisesti oikein. Ne tappelee. The boys they hit each other. Pojat lyö toisiaan. Oh, that's just like Jesus, right? No, ihan niin kuin Jeesus. No, it's not like Jesus. Ei, se on niin kuin Jeesus. This is the flesh, right? Se on liha. But what changes people, hold people together, is really love. Mutta mikä saa ihmiset olemaan yhdessä ja muuttumaan, on oikeasti rakkaus. And the greatest is love. Ja suurin niistä on rakkaus. Faith grows through love. Ja usko kasvaa rakkaudessa ja hyväksynnässä. That's why Jesus had to pay the price that we can change. Siksi Jeesuksen piti maksaa hinta, jotta me voimme muuttua. 1 John 4:17. Ensimmäinen Johannes 4:17. Love has been perfected among us in that we may have boldness on the day of judgment. Jumalan rakkaus on saavuttanut meissä täyttymyksensä, kun me tuomion päivänä astumme rohkeasti esiin. Because as he is, sellainen kuin Jeesus on, so are we in this world. Sellaisia olemme mekin tässä maailmassa. Right. Now, nyt, as he is, niin kuin hän on, you are, sinä olet, in this world. Tässä maailmassa. Jesus is healed. Jeesus on parannettu. You are healed. Sinä olet parannettu. Jesus is free. Jeesus on vapaa. You are free. Sinä olet vapaa. Jesus is rich. Jeesus on rikas. You are rich. Sinä olet rikas. Jesus is accepted. Jeesus on hyväksytty. You are accepted. Sinä olet hyväksytty. The cross is the exchange, right? Risti on vaihdon paikka. Where all the curses are destroyed. Kaikki kiroukset on siellä tuhottu. Everything that's against you is destroyed. Kaikki mikä on sua vastaan on tuhottu. And now you enter into the blessing of Abraham. Ja sitten mennään sinne Abrahamin siunaukseen. It's a fact. Se on fakta. What must I do? Mitä mun pitää tehdä? Receive. Ottaa vastaan. As God is, you are in this world. Niin kuin Jumala on, niin sinä olet tässä there maailmassa. There is no fear in love. Pelkoa ei rakkaudessa ole. Perfect love casts out fear. Vaan täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Because fear involves torment. Pelossahan on jo rangaistusta. But he who fears has not been made perfect in love. Se, joka pelkää, ei ole tullut täydelliseksi rakkaudessa. We love him because he first loved us. Me rakastamme häntä, koska Jumala on ensin right. rakastanut meitä. Love drive out fear. Rakkaus ajaa pelon ulos. Fear is unbelief. Pelko on epäuskoa. You hear? Kuuletko? Fear is unbelief. Pelko on epäuskoa. Worries and fears, unbelief, right? Huolet ja pelot, ne ovat epäuskoa. What drives it out? Mikä ajaa sen ulos? Love. Rakkaus. Acceptance. Hyväksyntä. So God loved you. Niin Jumala rakasti that sinua. He gave Jesus Christ on the cross. Että hän antoi Jeesuksen ristille. You are free. Sinä olet vapaa. Then change starts to come in your life. Ja sitten muutos alkaa tulemaan elämääsi. But I want to change quick. Mutta mä haluan muuttua nopeasti. Yeah, but it doesn't happen quick. Mutta ei se tapahdu it nopeasti. It happens from glory to glory, from faith to faith. Little by little you change. If you continue to yield yourself to the truth. Se tapahtuu kirkkaudesta kirkkauteen, uskosta uskoon, pikkuhiljaa, jos sinä antaudut totuudelle. Every time the devil comes and shows his ugly head and speak lies to you, you have to tell him shut up and get lost. Joka kerta kun paholainen tulee alkaa puhumaan sulle valheita, niin sun pitää sanoa että turpa kiinni ja lähde vetää. I learned many years ago that if I'm occupied with truth, truth grows in my life. Mä oon monta vuotta sitten jo oppinut että jos minä olen varannut itseni täyteen totuutta, niin silloin se kasvaa. Now, I'm the emotional type of person. Mä oon hyvin sellainen tunteellinen ihminen. But I trained myself to believe. Mutta minä olen harjoittanut itseni uskomaan. Because my emotions were going up and down. Koska mun tunteeni meni ylös alas. And my emotions were not true. Ja mun tunteeni eivät ole totta. Because the Bible is true. Koska Raamattu on right. totta. So when you change your emotions with godly emotions, kun sinä vaihdat, you start to feel stable. Kun sinä vaihdat omat tunteesi jumalallisiin tunteisiin, niin sinusta tulee vakaa. You hear? Kuuletko? If for example, let's take one word. Otetaan nyt tämmöinen esimerkki, yksi sana. You have a job. Sulla on työ.
You're responsible. Ja sulla on vastuuta. And then many times you think I cannot do it. Ja sitten sä ajattelet, en pysty tekemään. But then the Bible says. Sitten sana sanoo. I can do all things through Christ who strengthens me. Voin tehdä kaiken Kristuksessa, joka vahvistaa minua. You start to say these things. Alat sanomaan näitä asioita. What happens? Mitä tapahtuu? You start to believe in yourself. Sä alat uskomaan itseäsi. You start to release strength. Alat vapauttamaan voimaa. But if you talk like in the world. Mutta jos sä puhut koko ajan niin kuin maailmasta. I cannot do this. En pysty tekemään sitä. What happened? Mitä tapahtuu? You cannot do it. Et pystykään tekemään. I go to Italy. Menen Italiaan. And the pastor there wants me to do all the things I cannot do. Ja sitten se pastori siellä haluaa tekemään mun kaikkia sellaisia asioita, mitä mä en pysty tekemään. And he tricks me. Ja hän huijaa mua. He knows if I don't have time to prepare myself, I'm best. Hän tietää, että jos mä en pysty valmistautumaan, niin olen parhaimmillani. So he makes me do something. Joten hän käskee mun tehdä jotain juttuja. Hey, we have to go to the church. Ja sitten hän sanoi, nyt meidän pitää mennä seurakuntaan. What? Mitä? You have to preach for 40 leaders. Ja sitten sun pitää puhua 40 johtajalle. I don't know what to say. En mä tiedä mitä sanoa. No, that's the point. No, siinä se koko juttu onkin. It has to be God. Sen täytyy olla Jumala. And I just stand there. Ja sitten mä vaan seison what siellä. What am I going to say? Mitä mä oikein sanon? And then I grow. Ja sitten mä kasvan. You see, God wants us to develop all the time. Koska Jumala haluaa, että me kehitytään koko ajan. God wants us to walk in the blessings of the Lord. Jumala haluaa, että me kuljemme siinä siunauksessa. He does not want you to look at your problems. Hän ei halua, että katsot ongelmiasi. Do you hear? Kuuletko? In ourselves we can do nothing. Itsessä me emme pysty tekemään mitään. But through Christ everything is possible. Mutta Jeesuksen kautta kaikki on mahdollista. He is our strength and our wisdom. Hän on meidän viisautemme ja voimamme. Say amen. Sano amen. You understand? So change comes by really stepping out in faith on the word of God. Muutos tulee kun sinä todella astut uskossa Jumalan sanaan. And keep it simple. Ja pidä se yksinkertaisena. God is for you. Jumala on puolellasi. Who can be against you? Niin kukaan silloin voi olla vastaan? Nothing. Ei kukaan, eikä mikään. Ei mikään. You might feel I cannot do. Susta ehkä tuntuu että sä et pysty tekemään jotain. God says do. Mutta Jumala sanoo että tee näin. You're sick. Jos sä oot sairas, say you're healed. Niin sano, että sä oot parantunut. Then act like you're healed. Ja sitten käyttäydy niin kuin olisit parantunut. Now let's take the last scripture. Sitten viimeinen sananpaikka. Let's go in Mark 6, Mark 11. Markus 11. And then I will share because I had a wonderful victory last year. Ja sitten mä aion jakaa teille siitä, kun mulla oli mahtava voitto viime vuonna. And it was a long battle. Ja se oli pitkä taistelu, monia vuosia. And then suddenly it broke through. Ja sitten tuli läpimurto. But when did I get healed 2000 years ago? Mutta milloin mä parannuin? 2000 vuotta sitten. So I had this battle in my head how to receive. Mulla oli siis tämmönen taistelu mun päässäni sisällä että kuinka ottaa vastaan. Jesus said. Jeesus sanoi. Have faith in God. Pidä usko Jumalaan. Or have God's faith. Tai pidä Jumalan usko. And that's what you have when you're saved. You have God's faith. In your heart. Ja sitä sinulla siis on. Sinulla on siis Jumalan usko Jesus sydämessäsi. Jesus is the beginning and the end of your faith. He lives in you. Jeesus on sinun uskosi alkaja ja täyttäjä, ja hän elää sinussa. Surely I say to you, who says to this mountain, be thou removed, cast into the sea, does not believe, does not doubt in his heart, but believe those things he says, he'll be done whatever he says. Totisesti, jos joku sanoo tälle vuorelle, nouse paikaltasi ja paiskaudu mereen, se myös tapahtuu, jos hän ei sydämessään epäile, vaan usko, että niin käy kuin hän sanoo. Now when you confess the word of God, kun sinä siis tunnustat Jumalan sanaa, something happens. Jotain tapahtuu. You speak to your mountain. Puhut sinun vuorellesi. You speak to your problem. Puhut sinun ongelmallesi. And you release faith into your heart. Ja sinä vapautat uskoa sydämeesi. It's like a missile. Se on niin kuin ohjus. It creates the kingdom of God. Se luo Jumalan valtakunnan. It destroys the kingdom of the devil. Ja tuhoaa paholaisen valtakunnan. So you speak the word of God. Kun sä puhut Jumalan sanaa. To your mountain. Sinun vuorellesi. Whatever it is, mikä ikinä se onkaan, you say the truth. Sinä sanot totuutta. Just say the truth. Sano vaan totuuden. And then your mountain starts to disappear. Ja sitten sun vuoresi alkaa katoamaan. How long? Kuinka kauan? All your life. Koko elämäsi. Sano. I'm tired of confessing. Mä oon väsynyt tunnustamaan. Well, it's not confessing the bad stuff, it's confessing the good stuff. No, ei tässä ole huonojen asioiden tunnustamisesta kyse, vaan hyvien. Okay, you do wrong, you say to God the bad stuff and he forgives you, right? No, jos sä teet jotakin väärin ja sitten sä tunnustat sen Jumalalle, niin hän antaa anteeksi. But Jesus is the high priest on your confession. Mutta Jeesus on ylinpappi sinun tunnustuksessasi. And intercession is the same. Ja myöskin esirukous on samoin. You proclaim the truth of God.
Sinä julistat Jumalan totuutta. And you overcome the devil. Ja sinä voitat paholaisen. By the blood of the lamb and the word of your testimony. Jeesuksen veren ja sinun todistuksesi kautta. You do like Jesus. Teet niin kuin Jeesus. It is written. This is what I believe. Näin minä uskon. And then the devil says, okay. Ja sitten paholainen sanoo, okei. I back off because of the word of God. Mä peräännyn Jumalan sanan vuoksi. I know it's the truth. Mä tiedän, että se on totta. Right? And this is where if you can control your tongue, you're perfect. Ja näin sitä sanotaankin, että jos sä hallitset sun kielesi, oot täydellinen. And it's not so easy, right? Eikä se ole niin helppoa. Therefore I say to you, ja siksi sanon, whatever things you ask when you pray, mitä ikinä te rukouksessa pyydätte, believe that you receive them, you will have them. Uskokaa, että olette sen jo saaneet ja se on teidän. So, when you pray, kun sen rukoilet, believe, uskot, you receive. Niin saat vastaanottaa. You have it. Sitten sulla on se. When you pray, kun sä rukoilet, believe that you receive. Usko, että sinä saat ottaa vastaan. Then you have it. Sitten sulla on when se. You pray, kun sä rukoilet, believe. Usko. That you receive. Että sinä saat ottaa vastaan. Then it's coming. Then it's coming, right? Niin sitten se tulee. Now. What delivered me? Listen. Mikä vapautti minut? Kuuntele. I had attacked in my lungs for many many years. Minulla oli hyökkäys keuhkojani vastaan monia vuosia. And I was preaching healing all the time. Ja minä saarnasin jatkuvasti parantumisesta. And I decided that I will I knew I was healed by the stripes of Jesus. Ja mä tiesin, että mä olin Jeesuksen haavojen kautta parannettu. But I was attacked again and again. Mutta uudestaan ja uudestaan mua vastaan hyökättiin. And it's frustrating. Ja se oli turhauttavaa. Because you're preaching healing. Koska sä julistat parantumista. Then you attack yourself. Ja sitten sua itsesi vastaan hyökätään. And then you that's a good reason to preach healing. Siinä on hyvä syy nimittäin saarnata parantumista. I remember I came, I was so sick. Mä olin niin sairas. And this woman, she says, I can't breathe. Ja sitten tämä nainen tuli ja sanoi, että en pysty hengittämään. And I said, I want to say I can't breathe either. Ja mä halusin sanoa, että en mäkään pysty hengittämään. So, I prayed. Mä rukoilin. Two cancers disappeared from my lungs. Ja kaksi syöpäkasvainta lähti pois hänen keuhkoistaan. I said to God, serious. Mä sanoin Jumalalle, että hei ihan tosissaan. I believe. Why do I have symptoms? Mä uskon, niin miksi mulla on oireita? I mean, if you say I don't believe, it's not true. I really believe. Ja jos sä sanot, että mä en uskon, niin se ei ole totta. Mä ihan oikeasti uskoin. I was doing the right things. Mä tein ihan oikeita asioita. Confessing the word of God. Puhuin Jumalan sanaa. Hearing the word of God. Kuuntelin Jumalan sanaa. And I know the key is the hearing. Ja minä tiedän kyllä nuo avaimet siihen kuulemiseen. So I listened to T.L. Osborne. Ja kuuntelin T.L. Osbornea. Christ the healer. Jumala parantajamme. Kenneth Hagin. Kenneth Haginia. About healing. Parantumisesta. F.F. Bosworth. No, F.F. Bosworth is Christ the healer. Okay. F.F. Bosworth. But anyway, I was listening to these. Tämmöisiä Bosworthia ja näitä, tämmöisiä, jotka puhuu parantumisesta. I read the book, I listen, I kuuntelen read, I listen. Ja luen kirjoja. Ja. Simpson, there are many different old people, right? Ja semmoisia vanhoja saarnaajia. And I always do it because it's like I meditate on faith and healing. It keeps a peace in my soul. Mä teen sitä ihan aina sen takia, koska jos mä meditoin näitä parantumisen jakeita, niin se pitää rauha mun sielussa. So I'm listening to a tape. Joten kuuntelen kasettia. The wrongest thing to do is to analyze yourself. Is there something wrong with me? Ja pahinta, mitä voit tehdä, on analysoida itsesi, onko minussa jotain vikaa. I mean, I can say, yeah, sure, there's something wrong with you. Kyllä mä voin sanoa, että joo, on sussa jotain vikaa. But there's something right with Jesus, right? Mutta jotakin oikein on Jeesuksen kanssa. So I'm listening to William Branham. Kuuntelen sitten William Branhamia. And he's talking about when he was in Kuopio. Ja hän puhuu siitä, kun hän oli Kuopiossa. And he raised the dead boy. Ja hän herätti kuolleen pojan. Right, so many years ago he was in Kuopio. Ja moni vuosia sitten hän oli Kuopiossa. And 2.5 years before he was in Kuopio, he had a vision of a dead boy that would be raised. Ja 2 vuotta ennen kuin hän oli Kuopiossa, hänellä oli näkys kuolleesta pojasta, jonka hän herättäisi henkiin. And these preachers, they're driving and they see an accident. Ja nämä saarnaajat ovat automatkalla ja näkevät onnettomuuden. The mayor of Kuopio is there. Siellä oli myöskin Kuopion pormestari. All the leaders are there. Kaikki johtajat oli siellä. And the two boys, one is in coma, the other one is dead. Ja sitten siellä on ne 2 poikaa, toinen on koomassa ja toinen kuollut. The boy was crushed by a car. Every bone was broken in his body. Auto oli törmännyt tähän poikaan ja jokainen luu hänessä oli rikki. Branham looks down. Branham katsoo alas. And he remembers the vision. Ja hän muistaa sen näyn. God spoke 2.5 years before. Jumala oli puhunut 2.5 vuotta aikaisemmin.
So he says to the preachers. Hän sanoo sitten saarnaajille. If I'm not a prophet, this boy is not going to get healed. Jos minä en ole profeetta, niin tämä poika ei parane. I wish these prophets today would say the same thing. Minä uskon, että nämä profeetat tänä päivänä sanoisivat saman asian. That's heavy to say like that. Se on aika mahtava sanoa näin. And he prays a short prayer, and this boy, where every bone is broken, jumps up and plays. Hän rukoilee lyhyen rukouksen, ja sitten tämä poika, jonka kaikki luut ovat murtuneet, hyppää ylös. You can see the testimony on YouTube. It's extreme powerful. Sinä voit katsoa tuon todistuksen YouTubesta. Se on erittäin voimakas. This boy is a policeman today. Tänä päivänä tuo poika on poliisi. So he's alive, right? Joten hän on elossa. This is a real story. It's tämä on, not something it's real, right? Tämä on todella oikea tapahtuma. Ei tässä nyt ole mitään tarinoista kyse. And then he had a teaching. Now I know he went wrong in his old days. That's not what I'm talking about. In his early days he was very right. Hänellä oli sitten opetus tällä Branhamilla. Tiedän kyllä, että vanhempina päivinään hän meni vähän väärään, mutta nyt puhutaan nuoremmista päivistä ja niissä ei ole mitään vikaa. Was very strong, full of faith and hän oli täynnä ja uskoa ja vahva ja Pyhän Hengen liikehdintä oli. And he said like this. Ja hän sanoi näin. And this is where my faith was released. Ja tämä on se hetki, missä minun uskoni vapautui. He said, hän sanoi, I'm a hunter. Minä olen metsästäjä. When I shoot an animal, kun minä ammun eläintä, it's dead. Se on kuollut. Big revelation. Iso ilmestys tässä. But the animal moves. Mutta se eläin liikkuu. Even when it's dead. Jopa kuolleena. The animal shrinks. Se eläin kutistuu. The first couple of days. Ensimmäisen parin päivän aikana. And then it blows up like a balloon. Ja sitten se turpoo right. Niin kuin ilmapallo. But it's dead all the time. Mutta se on koko ajan kuollut. And it's the same with symptoms in our body. Ja se on myöskin sama noiden oireiden kanssa meidän vartalossa. The sickness is gone. Sairaus on poissa. The power behind the symptoms are gone. Oireiden takana oleva voima on poissa. By the stripes of Jesus. Jeesuksen haavojen kautta. I am healed. Minä olen parannettu. When he said that, kun hän sanoi näin, I could believe. Minä pystyin uskomaan. And when I believe, ja kun minä uskoin, instant, niin välittömästi, 90% of the symptoms were gone. 90% oireista oli poissa. Now I knew it's easy. Ja nyt minä tiesin, että se on helppoa. My days of sickness are gone. Minun sairauspäiväni ovat ohi. Because he took my sins. Koska hän otti mun syntini. And my sicknesses. Ja mun sairauteni. I might have symptoms in my body. Minulla saattaa olla oireita vartalossani. But the power behind of it is gone. Mutta se voima right. Niiden takana on poissa. Jesus took our sins. Jeesus otti meidän syntimme. And our sicknesses. Ja myöskin sairautemme. He was made a curse for you and me. Hänet tehtiin kiroukseksi meidän edestämme. The power behind of it is gone. Se voima sen takana on poissa. I am redeemed. Minä olen pelastettu. And I could believe. Ja minä voin uskoa. Did you see? I could release my faith. Ymmärrätkö, että minä vapautan siis uskoani? Because the fact is. Koska fakta on. Jesus already solved my problem. Että Jeesus on jo ratkonut ongelmani. Can you see it? Voitko nähdä sen? So I have a symptom in my soul, in my body. Joten mulla on sitten sielussa, mun vartalossani joku oire. Jesus already solved the problem. Mutta Jeesus on jo ratkaissut ongelman. This is where you release your faith. Tämä on se, missä sinä vapautat uskosi. You come with an issue in your life. Sulla on nyt joku ongelma elämässäsi. No, no. Ei. Jesus took my sins. Jeesus on ottanut mun synnit. He took all the consequences. Hän otti myöskin kaikki seuraukset. And he took my sicknesses. Ja hän otti sairaudet. All the symptoms must go. Kaikki oireet joutuu väistymään. Do you understand? Ymmärrätkö? And you speak to it. Ja sä go out of my life. Ulos elämästäni. Then change comes. Ja sitten muutos tulee. For many they don't speak because no, no, I feel. Mutta monet eivät puhu sen takia, koska minusta tuntuu. Maybe this dead cow is not really dead. Ehkä tämä kuollut lehmä tosiaan ei olekaan ihan kuollut. It's moving, right? Se liikkuu. No, it's really dead. Ei, kun se on ihan oikeasti kuollut. You put a bullet in the head, it's dead. Jos sä laitat sinne kuule luodin right? Päähän, niin kyllä and se on that's kuollut. What Jesus did on the cross. Ja näin Jeesus teki ristillä. He totally defeated the devil. Hän täydellisesti voitti paholaisen. Once and for all. Kertakaikkisesti. Therefore you can speak to your mountains. Siksi sinä voit puhua sinun vuorellesi. Your enemy is defeated. Sinun vihollisesi on voitettu. You have the authority. Sinulla on auktoriteetti. You have the power. Sinulla on voima. You must exercise the sinun authority. Täytyy harjoittaa auktoriteettia. Can you see? Voitko nähdä? In the spirit everything is perfect. Että hengessä kaikki on täydellistä. But you have to let the inner life be stronger than the outer life. Mutta sinun täytyy antaa sisäisen elämäsi olla vahvempi you kuin ulkoisen. You have to release. Sinun pitää vapauttaa. The truth. Totuus. Into your life. Elämääsi. Say amen. Sano amen. This is a key.
Tässä on avain. You keep it simple. Pidä se yksinkertaisena. Don't complicate things. Älä tee sitä monimutkaista. Think about on the cross. Ajattele ristiä. What happened on the cross? Mitä tapahtui ristillä? You overcome the devil. Sinä voitat paholaisen. By the blood of the lamb. Karitsan verellä. And the word of your testimony. Ja sinun todistuksesi voimalla. You continue to resist. Ja sitten sinä jatkat vastustamista. The blood of Jesus. Jeesuksen veren voimalla. And your confession. Ja myöskin tunnustuksellasi. And the devil will back off. Ja sitten paholainen joutuu väistymään. Because he's already defeated. Koska hänet on jo voitettu. And you have the victory all the time. Ja sinulla on voitto koko ajan. Because you receive prayer. Koska sinä olet ottanut vastaan rukousta. And then you feel better. Ja sitten tuntuu paremmalta. Or you maybe feel very good. Tai sitten tuntuu ehkä tosi hyvältä. And then you come home. Ja sitten tuut kotiin. And the devil push you a little. Ja sitten paholainen vähän työntää sua. Oi, oi, oi. Maybe it didn't work. Ehkä se ei toiminut. But then you have to stand up on the inside and say, back off! Ja sitten sun pitää nousta uudestaan ja sanoa, väisty! Minä olen vapaa! I'm redeemed! Minä olen pelastettu! Right. And when you start to do it yourself, you get it through your own faith. Ja sitten kun sinä olet tekemässä itse, saat sen läpi sun omalla uskollasi. But if you don't do it yourself, mutta jos et tee sitä itse, you give in to silloin the symptoms. Annat periksi niille oireille. You are not healed because you feel better. Sinä et ole parannettu siksi, että sinusta tuntuu paremmalta. You are healed because God says you're healed. Sinä olet parannettu, koska Jumala sanoo, että sinä olet parannettu. Not because you feel better. Ei siksi, että sinusta tuntuu paremmalta. Because you can feel good and bad, it doesn't matter. Koska sinusta voi tuntua hyvältä ja pahalta ja sille ei ole väliä. Jeesuksen haavojen kautta sinä olet parannettu. That's the fact. Tämä on fakta. That's what you must believe. Näin sun täytyy uskoa. You have to believe. Sun täytyy uskoa. That you are redeemed. Että sinä olet pelastettu. You cannot give in to the emotions. Sinä et voi luovuttaa tunteidesi varaan. And when you live by faith. Ja kun uskot elät uskosta. Your emotions will change. Niin sitten sun tunteetkin muuttuvat. You become strong. Susta tulee vahva. People think you're arrogant when you live by faith. Ihmiset ajattelee, että sä oot ylpeä, kun sä elät uskosta. But it's not true. Mutta se ei ole totta. You just know what you believe. Sä vaan tiedät, mitä sä uskot. You walk in peace. Sä kävelet rauhassa. You know what you believe. Ja sä tiedät, mitä sä uskot. I've been around, I remember T.L. Osborne. Mä oon ollut aika pitkään tässä, mä muistan T.L. Osborne. I was a driver for one week. Minä olin hänen kuskinsa yhden viikon ajan. And it changed my life. Ja hän muutti elämäni. He was so full of the word of God. Hän oli täynnä Jumalan sanaa. Only good stuff came out of his mouth. Vain hyviä asioita tuli ulos hänen suustaan. I mean, when he was sitting in the car, it was like heaven was there. Kun hän oli autossa, niin hän kuin taivas olisi ollut siellä. He was so drunk in the Holy Spirit, I could hardly drive the car. Mä olin niin täynnä pyhää henkeä ja humalassa pyhästä hengestä, että hädin tuskin ajoin autoakaan kunnolla. The more we talked about Jesus, the drunker we got. Mitä enemmän puhuttiin Jeesuksesta, sitä enemmän me oltiin juovuksissa. But he was so full of the word of God. Mutta hän oli niin täynnä Jumalan sanaa. So many miracles. Ja tapahtui niin paljon ihmeitä. And I said to him. Ja sanoin hänelle. What? I asked him two questions. Mä kysyin häneltä kaksi kysymystä. How do you pray? Miten sä rukoilet? Oh, I said I confess the word 1 hour, pray 1 hour. No, hän sanoi, että tunnustan sanaa yhden tunnin ja sitten rukoilen yhden tunnin. Yeah, but that's not the answer. I asked, how? Tämä ei ole vastaus. Mä kysyin, että miten? How do you pray? Miten sinä rukoilet? He said, I pray the word of God 1 hour. Minä puhun rukoilen Jumalan sanaa yhden tunnin. I read the promise of God 1 hour. Minä yhden tunnin siis luen Jumalan lupauksia. When you pray scripture. Kun sinä rukoilet näitä sanan paikkoja. You will get results. Niin silloin sinä saat vastauksia. When you read scripture. Kun sinä luet sanan paikkoja. You will get results. Niin sinä saat vastauksia. And you know, I was fighting with thinking I had demons. Ja minä taistelin sitä asiaa vastaan, että mä ajattelin, että minussa on demoneita. Because that was the teaching in the word of life at that time. Koska silloin elämän sanassa opetettiin näin. So I asked him, do I have devils? Joten kysyin sitten häneltä, että onko minussa demoneita. He said, no, you talk about Jesus all the time, you have the Holy Spirit. Ei sinusta mitään demoneita on. Sä puhut Jeesuksesta koko ajan. Sulla on pyhä henki. And then he said, you have peace with God. Sitten hän sanoi, että sulla on rauha Jumalan kanssa. You don't need to fight. Ei sun tarvitse taistella. Peace. Rauha. And I thought. Mä ajattelin. What am I doing? Mitä mä oikein teen? Focusing on the devil. Mietin vaan jotain paholaisia. I have peace with God. Mulla on rauha Jumalan kanssa. I have peace. Mulla on rauha. How did I get peace? Miten mä sain rauhan? I heard a word, I believed it. Minä kuulin sanan ja uskoin sen. Peace was there. Ja sitten rauha oli siinä. Incredible, right? Uskomatonta, eikö niin? Been fighting for years. Olin taistellut monia vuosia. You have peace with God. Ja sulla on rauha Jumalan kanssa. Peace was there. Ja siinä rauha oli. Incredible. Uskomatonta. I believe the Bible. Minä uskon sanaan rauha. That is how it is all the time. Ja näin se on koko ajan. So, our life style. Meidän elämäntyylimme. Protects us. Se suojelee meitä. New mind. Sinun mielesi. New words. Uusi mieli, uudet sanat. New action.
ja uudet tavat. You start to see yourself in a new way. Alat näkemään itsesi uudella tavalla. Because you are like what God says you are. Koska sinä olet niin kuin Jumala sanoo sinun olevan. Rest in this eternal fact. Lepää tässä ikiaikaisessa faktassa. If you are married. Jos sinä olet naimisissa. Learn to speak good things to each other. Niin opetelkaa puhumaan hyviä asioita toisistanne ja toisillenne. Say amen. Sano amen. Because when you're married, if you don't agree, prayer doesn't work. Koska jos saat naimisissa ja et ole sopimuksessa puolisossa kanssa, niin rukous ei toimi. It doesn't work, God. Se ei toimi. No, I'm praying. I said, forget it. You have to be united. I'm not going to answer anything before you're united. Jumala sanoo näin, että vaikka sä kuin sinä rukoilet, niin en mä vastaa mihinkään rukouksiin ennen kuin te olette yhteydessä toistenne kanssa. God is very smart. Jumala on hyvin fiksu. How do I get united? No kuinka te sitten tulette yhteyden? She's the opposite of me. No hän on ihan päinvastainen kuin minä. Well, when you pray to Jesus, you're united. No kun sä rukoilet Jeesusta, niin silloin te olette kyllä yhteydessä. I mean, if you're a woman, don't change your man. Jos sä oot nainen, niin älä muuta sun miestäsi. And if you're a man, don't change your woman. Ja jos sä oot mies, niin älä muuta sun naistasi. Walk in love and forgiveness. Kävele vaan rakkaudessa ja anteeksi antamuksessa. Say amen. Sano amen. Right. Men and women are very different. Naiset ja miehet on hyvin erilaisia. They don't understand each other very much. Ei ymmärrä toisiaan kauheasti. But in Christ. Mutta Kristuksessa. There's unity. On yhteys. And we're not the same. Ja me ei olla samoja. I mean, men, they don't need to say anything. Naisten miesten ei tarvitse sanoa mitään. Just ne on vaan näin. Do. Joo, ne tekee jotain. And women are more, well, I don't know how they are. Naiset on enemmän sellaisia, en mä tiedä minkälaisia ne on. But we're different, right? Mutta me ollaan erilaisia. God created us different. Jumala loi meistä erilaisia. It's not like Sweden says you're not a woman or a man. Ei se ole niin kuin Ruotsissa sanotaan, että et sä on mies tai nainen. No, you are a woman or man. Kyllä sä oot nainen tai mies. A man is masculine, a woman is feminine. No, mies on maskuliininen ja nainen on feminiininen. It is very normal. Se on hyvin normaalia. Say amen. Sano amen. We don't have to be like each other. Ei meidän tarvitse olla toistenne kaltaisia. We're free. Sä oot vapaa. I can just hear, don't say that, but I said it. Mä kuulen, että täällä on semmoinen, tuntuu siltä, että älä sano näin, mutta näin mä juuri sanon. Because God created us, right? Koska näin, Jumala meidät loi. Freedom. Vapaus. Freedom. Vapaus. Freedom comes through right thinking, right speaking. Vapaus tulee oikeanlaisen ajattelutavan kautta. Say amen. Sano amen. Okay. Okay. Disciplined life. Kurinalainen elämä. Protects you. Se suojelee sinua. And I'm not very religious. In the morning I pray, I read the Bible. That's it. Then I'm ready for the day. En ole kovin uskonnollinen. Aamuisin mä vähän rukoilen ja luen sanaa ja sitten mä oon valmis päivää varten. Then I feel good. Ja sitten tuntuu hyvältä. But I don't have time to do that. Mutta ei mulla aikaa tehdä niin. You don't have time not to do it. Ei sulla aikaa olla tekemättä niin. You want to live strong, you must do. Jos sä haluat elää vahvana, niin sun täytyy tehdä näin. You must put God first. Sun täytyy laittaa Jumala ensimmäiseksi. Then everything else will be added to your life. Niin sitten kaikki muut lisätään sun elämään. Say amen. Sano amen. You don't need to go to the pastor. Pastor. Ei sun tarvitse mennä pastorin luo. I have another problem. Mulla on jälleen kerran ongelma. Did you read the Bible? No. Luitko Raamatun? En. Fix my head. Mutta korjaa se mun pääni. You have to fix your head. Ei, kun sun täytyy korjata sun pääsi. Jesus didn't say I'm going to fix your head. Jeesus ei sanonut, että mä korjaan sun pääsi. Jesus said you fix your head. Jeesus sanoi, että sä korjaat sun pääsi. By changing your mind. Muuttamalla ajatuksiasi. But I don't want to do. Mutta en halua tehdä you niin. Have to do. Mutta sun täytyy tehdä if niin. You want a harvest in your life? Jos sä haluat satoa sun elämässä. You must do. Sun täytyy tehdä niin. Say amen. Sano amen. The grace of the Lord works in our life. Jumalan armo toimii elämässämme. Father in Jesus' name. Isä Jeesuksen nimessä. I thank you, Lord, for the victory that we have. Kiitos Herra siitä voitosta, joka meillä on. The devil is defeated. Että paholainen on voitettu. He has no power over our life. Hänellä ei ole voimaa elämämme. Kiitos Jeesus. We walk in victory. Että kävelemme voitossa. And the favor of God. Ja Jumalan suosiossa. We walk in the love of God. Jumalan rakkaudessa. We walk in the grace of God. Jumalan armossa. And we are yielded to your purposes. Ja me antaudumme sinun tarkoitustasi varten. I thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. That we all do mighty things for God. Että kaikki teemme suuria tekoja Jumalalle. We are the body of Christ. Me olemme Kristuksen ruumis. And we shall reign in this life. Ja me hallitsemme tässä elämässä. We shall walk in the victory of the Lord. Kävelemme Herran voitossa. I thank you, Father, in Jesus' name. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. That your grace works in us. Että sinun armosi toimii meissä. Your favor is on us. Sinun suosiosi on meillä. Your mercy is on us. Sinun armosi on meillä. And your blood has set us free. Ja sinun verasi vapauttaa meidät. I thank you, Father, in Jesus' name. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Heal everybody tonight.
Varanna jokainen tänään. Deliver everybody tonight. Vapauta jokainen tänään. Fill everybody tonight. Täytä jokainen tänään. Help everybody tonight. Auta jokaista tänään. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. I need help in prayer for one person. Tarvitsen apua täällä rukouksessa. I have a friend, she's now they're going to operate her in head. She has a cancer in the head. Minulla on eräs ystävätär, jolla on syöpä päässä. And of course they're terrified, this family. Ja koko perhe on kauhuissaan. But we can unite in prayer before we pray for you. Mutta me voimme yhdistyä rukouksessa ennen kuin rukoilemme teidän puolesta. And let's just agree together. Ollaan siis yhtä mieltä. Ollaan sovitaan that God removes the cancer. Että Jumala poistaa syövän. Father, in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä, Isä. We take authority over this cancer. Me otamme auktoriteetin tämän syövän yli. In the name of Jesus. Ja Jeesuksen nimessä. Leave now. Ulos nyt. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Ulos. I thank you, Father. Kiitos, Isä. Heal her right now. Paranna hänet juuri nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Right now. Juuri nyt. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I thank you, Father, in Jesus name. Kiitos, Isä, Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Now we're going to start to pray for people. Nyt aletaan rukoilemaan ihmisten puolesta. And we can move the first rows. Ja muutetaan, siirretään vähän rivejä. They put on the CD. Ja sitten laitetaan CD päälle. And then we pray. Ja sitten rukoillaan. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. If you have need, you come forward. Jos sun täytyy tulla tänne eteen. First we pray for the sick. Ensin rukoillaan sairaiden and puolesta. And then we pray for people who have any other need. Ja sitten rukoillaan niiden puolesta, kenellä on mikä tahansa muu tarve.